Hyvää huomenta. Kello on hieman yli 9 ja on aika aloitella tämä Carunan webinaari. Eli tervetuloa kaikille siellä linjoilla oleville webinaariin. Minun nimeni on Ilkka Möttönen, toimin Carunalla myyntijohtajana ja avaan tämän meidän webinaarin. Eli käyn ihan lyhyesti tämän webinaarin tavoitteen ja sitten agendan läpi ja sitten katsotaan ihan lyhyesti noita käytännön juttuja ja sitten päästä meidän esittäjät ääneen. Eli halusimme järjestää tällaisen webinaarin etenkin suunnattuna yritys- ja kunta-asiakkaille, jossa läpikäydään meidän Carunan sähköisiä palveluja, jotka on tässä viime aikoina kehittyneet aika paljon, niin ajateltiin, että nyt voisi olla hyvä tilaisuus käydä näitä läpi tämmöisessä tiiviissä webinaarissa. Ja tietysti tavoitteena on, että näiden sähköisten palvelukanavien kautta voi hoitaa sitten ison osan niistä asiakkuuteen liittyvistä asioista mahdollisimman tehokkaasti. Eli tehostaa varmasti toimintaa sekä siellä asiakkailla, mutta sitten myös meillä täällä Carunan päässä, että saadaan niiden kautta käsiteltyä iso osa asiakasyhteydenotoista ja kysymyksistä. Webinaari on siis suunnattu pääosin tämmöisille yritys- ja kunta-asiakkaille, joilla on merkittävä määrä sähköliittymiä tai sitten jotka hyödyntää tämmöisiä isompia keskijännite- ja suurjännitteen verkon sähköliittymiä, eli fokus täällä isoissa asiakkaissa. Sitten jos mennään tuohon sisältöön ja agendaan, niin meidän myynti- ja asiakaspäällikkö Joni Kokkonen kertoo ja näyttää teille hieman meidän uudistettuja nettisivuja, jossa kerrotaan liittymisestä keski- ja suurjännitteiseen jakeluverkkoon. Käydään siinä samalla myös eri tilauslomakkeet läpi. Ne on aika usein käytettyjä. Ja sitten katsotaan myös viime vuonna lanseerattu kapasiteettikarttapalvelu, josta näkee verkon vapaata kapasiteettia ja voi tehdä myös liitettävyyskyselyitä tänne meille päin. Sen jälkeen esittelyvuoron ottaa Petri Lagerqvist, meidän IT-tuoteomistaja, ja hän käy sitten vielä tarkemmin muita palveluita, mitä meiltä löytyy, eli Caruna Plus-palvelu, josta löytyy esimerkiksi kaikki asiakas- ja laskutiedot, liittymätiedot, sähkövahtipalvelu ja tämän tyyppiset. Ja sen jälkeen vilkaistaan vielä paria karttapalvelua, eli työmatkartalla palvelu ja sitten meidän uudistettua häiriökarttapalvelua, joka on tulossa lanseeraukseen ihan pian. Käytännön asioista silleen, että otetaan, mikäli tulee kysymyksiä, niin voi kirjoittaa chattiin tässä esityksen aikana, mutta sinällään ei oteta tässä muuten kysymyksiä tässä, että käydään esitykset läpi. Ja sitten kun ollaan käyty viimeinen osio, eli tuo häiriökartta, niin sitten voidaan käydä ne chattiin tulleet kysymykset, tai sitten voi ihan viittaustoimilla myös kysyä. Mutta oikeastaan pitemmittä puheitta, niin tervetuloa mukaan, ja mä luovutan tässä vaiheessa mikin sinne Jonille ja pistän tästä tämän oman jaon pois. Lähdetään käymään agendaa läpi. Hyvä, kiitos Ilkka. Ja hyvää huomenta munkin puolesta. Ja mun nimi tosiaan oli Joni Kokkonen ja toimin tässä Carunalla myynti- ja asiakaspäällikkönä tässä meidän keskisuurien asiakkaiden segmentissä, eli käytännössä tarkoittaa näitä keskijännitteen liittymiä. Ja tarkoitus tosiaan oli vähän esitellä meidän uutta keskijännite- ja suurjännite liittymien nettisivua ja sitä kautta sitten mennä tuonne meidän kapasiteettikartalle, missä pystyy vähän tarkistelemaan itse meidän verkon tilannetta. Mutta koska aika rajallinen, niin mennään suoraan asiaan ja uudet meidän keskijännite- ja suurjännite liittymien nettisivut löytyy täältä kätevämmin täältä meidän nettisivujen etusivulta, tuotteet ja palvelut alasvetovalikosta, ja täällä on alhaalla suuri- ja keskijänniteverkkoon liittyminen. Ja jos tarvet on tämmöiselle isommalle sähkökäytölle, eli nyt puhutaan käytännössä kulutuksen puolelta, kun mennään yli 700 kilowatin tarpeen ja sitten tuotannon osalta yli 300 kilowatin tarpeen, niin tämmöisten liittymien hankinta on oikeastaan hyvä lähteä katsomaan täältä tämän nettisivun kautta tai tämän sivun kautta. Tänne sivulle on nyt koottu sitten yleisesti niin kuin liittymistä, näistä isommista liittymistä tietoa, mitä nämä keskijänniteliittymät on ja mitä nuo suurjänniteliittymät on.
lyhyesti keskiänniteliittymät on noin siitä 0,5 megasta tuonne 15 megaan asti, ja sitten yli 15 megan tarpeet on noita suuria, eli 110 kilovoltin liittymiä. Mutta tänne sivulle on nyt koottu sit hyvin tämä meidän niinku tilauspolku, että miten tämä tilaus lähtee liikkeelle ja mitä vaiheet sitten tässä liittymähankinnassa on. Ja täältä pohjalta sitten löytyy myös meidän ohjeet nyt, eli linkki sinne ohjeisiin, ja tämä vie itse asiassa meidän tuonne urakoitsijapuolelle, mutta jos on tarvetta esimerkiksi suunnittelijoille toimittaa meidän liittymäohjeistusta, niin ne löytyy sitten myös tältä sivulta ja pääsee lataamaan tuolta valmiit dokumentit tuolta oikealta sitten. Mutta käytännössä molemmissa sekä suurjännitteen ja keskijännitteen liittymien hankinnassa, niin se ensimmäinen vaihe on aina tämä liitettävyyden selvitys, ja meillä on nyt siihen viime vuonna lanseerattu oiva työkalu, eli tämä meidän kapasiteettikartta, johon pääsee myös tältä sivulta suoraan. Ja tällä hetkellä tämä meidän kapasiteettikartta näyttää käytännössä sieltä 0,5 megasta 5 megaa näitä liitettävyyksiä, eli käytännössä meidän johdonvarsiliityntöjen kapasiteettitilanteen. Jos on isompia tarpeita, niin voi käyttää myös tätä kapasiteettikarttaa ja tehdä tuo esiselvityspyynnön myös niistä isommista tarpeista tämän kautta, mutta tuun siihen kohta seuraavaksi. Mut kartta on hyvin yksinkertainen käyttää. Tätä pystyy zoomaamaan eri alueille, eli pystyy katsoa sitä kautta noita tilanteita, mutta ehkä helpompi täällä on käyttää tätä katuosoitehakua, eli laitetaan nyt vaikka täältä Carunan toimistoon katuosoitetta, jolloin se zoomaa lähelle sitä aluetta ja sitten pystyy tarkistelemaan, minkä näköistä kapasiteettia siellä on tarjolla. Tässä on nyt käytössä kulutusliittymien kapasiteetti tai näytöllä, eli noin megan verran saa tänne alueelle nyt tällä näkymällä otettua. Ja sitten jos on tarpeen tarkistaa tuotantoliittymiä, eli etsii paikkoja vaikka meidän aurinkovoimaloille, niin klikkaa tuotantoliittymän nappulaa tuolta, niin sitten saa tuotannon kapasiteetin näkyville tänne kartalle myös. Ja sitten jos on kyseessä esimerkiksi sähkövarastot, jotka käyttää molempia, eli ottaa kulutuskapasiteettia sekä tuotantokapasiteettia, niin sitten on hyvä tarkistella käytännössä molemmat täältä, että molemmista puolista löytyy tarvittava kapasiteetti, niin silloin myös nämä sähkövarastot on liitettävissä verkkoon. Ja täältä alempaa löytyy sitten vähän sorttausnappuloita, eli jos haluaa tarkistella vaikka noita isompia paikkoja, mistä saa enemmän tehoa, niin sitten pystyy valitsemaan ne myös vaan täältä näkyville. Ja kun tuo paikka on löytynyt, eli haluaa kysellä vähän lisää tietoa johonkin tiettyyn alueeseen tai kohteeseen, miten saisi liittymiä, niin täältä pystyy kartalta klikkaamaan sen paikan valinnan ja valitse sijainti. Otetaan tuokse tuolta. Noin. Ja se tuo sen sijainnin nyt tänne yläpalkkiin näin säilöön, ja tänne voi valita useamman sijainnin, jos on kiinnostunut liittymähankinnasta vaikka useammalle tontille. Eli voidaan ottaa sitten useampi valinta tänne mukaan. Ja esiselvityspyynnöllä pystyy pyytämään nyt sitten meiltä vähän lisätietoa tuosta verkosta, eli tarkistellaan se verkon tilanne vähän tarkemmin. Ja lomake pyytää nyt meiltä nämä perustiedot siitä liittymästä ja yhteystiedot tietenkin tänne, ja voi antaa myös lisätietoa tuosta liittymätarpeesta sitten meille. Ja liitteitä voi myös lisätä esimerkiksi karttoja tänne mukaan. Ja kun meille toimittaa tämä esiselvityspyynnön, niin me otetaan se vastaan ja ollaan yleensä siinä vaiheessa yhteyksissä sitten asiakkaaseen tuosta liittymätarpeesta. Ja tässä vaiheessa me myös yleensä sitten laitetaan tämä esiselvityspyyntö tuonne meidän yleissuunnitteluun lähempään tarkisteluun ja katsotaan se verkon todellinen tilanne sitten sitä kautta. Eli käytännössä kaikki liittymätarpeet lähtisivät sitten aina tämän kapasiteettikartan kautta ja siitä se liittymähankinta sitten lähtee eteenpäin. Ja sitten kun toi
liitettävyys on tarkisteltu näissä liittymissä, niin yleensä jos liittymähanke lähtee eteenpäin, niin sitten on yleensä se tilaamisen vaihe, ja meillä on niihin tilauksiinkin sitten hyvät lomakkeet täällä, ja nekin löytyy täältä tuotteet ja palvelut alasvetovalikosta, ja tilaa pysyvä sähköliittymä, niin täältä löytyy meidän tilauslomakkeet eri liittymille. Eli täällä on myös sitten nuo meidän pienjänniteliittymien tilauslomakkeet, ja täältä valitsemalla oikean, eli tämän keskijänniteliittymän, niin pääsee tilaamaan keskijänniteliittymää. Ja täällä sama on esitetty tämä tilauspolku, miten se etenee täällä, ja yleensä tässä vaiheessa, kun tämä tilaus tehdään, niin tämä karttapalvelu on jo käytykin läpi täällä, niin käytetään tämä pyydä tarjouslomake täältä. Ja tässä kun antaa oikeat tiedot tai osoitteen ja sitten lähtee täyttämään tuota lomaketta, niin pystyy täyttämään sen tilauksen meille aika helposti. Sitten jos vielä on tuo tilanne, että onkin olemassa oleva liittymä ja haluaa korottaa sitä liittymisoikeutta siellä, niin siihenkin meillä löytyy sitten vielä lomake, ja se löytyy täältä suurena sähköliittymää valikosta. Ja sama homma, täällä käydään läpi tuo korotuksen tekeminen. Yleensä ensimmäinen vaihe on aina, että tarkistetaan, että liittymä on oikeissa nimissä, ja sitten sen jälkeen lähdetään tekemään liittymäsuurennustilausta ja sopimuksia siihen. Ja tuo lomake löytyy täältä suuren sähköliittymää linkin takaa. Mutta tässä varmaan lyhykäisyydessään nyt nämä meidän uudistetut nettisivut, tilauslomakkeet ja tuo kapasiteettikartta. Sitä kapasiteettikarttaa suositellaan tosiaan tosi hanakasti, koska se on erittäin hyvä paikka tarkistella sitä verkon tilannetta, ja sieltä näkee itse sen tilanteen hyvin vaivattomasti, niin suosittelen ehdottomasti käyttämään sitä. Hyvä. Jes, mennäänkö agendalla eteenpäin? Kiitos Jonille. Mun nimi on tosiaan Petri Lagerqvist, ja mä oon nyt kertomassa täällä sitten noista itsepalvelumahdollisuuksista Caruna Plusasta ja kuinka sinne sitten pääsee. Otetaan tuosta näytönjako esiin. Jonin esittelemästä Caruna Fi-sisällöistä, niin tosiaan samaiselta Caruna Fin etusivulta löytyy kirjaudu-painike, joka toimii myös sitten rekisteröitymismahdollisuutena. Vaihdan tässä kohdassa tuonne testipuolelle, niin kuvitellaan, että olen tuota kirjautumispainiketta painanut. Siitä aukeaa seuraavanlainen näkymä. Tästä kirjautumisesta ja rekisteröitymisestä ihan muutama sananen. Tämä kirjautumisikkuna tosiaan aukeaa näin. Tässä on mahdollisuus syöttää olemassa olevat tunnukset, jos olette jo rekisteröineet, tai sitten käyttää pankkipainikkeita. Mutta nyt se tärkeä asia tähän, minkä haluan sanoa, niin on se, että teilläkin mahdollisesti on useita rooleja, eli asutte Carunan verkkoalueella, eli olette henkilöasiakkaita, ja sitten toki edustatte yritystä nyt ja hoidatte yrityksen asioita, niin ennen kuin tästä mitään pankkipainikkeita menee klikkaamaan, niin haluaisin sanoa, että luokaa tilit nyt kaikille rooleille, mitä edustatte. Silloin on kaikki kivuttomampaa, eli vaikka tässä heti nämä vaihtoehdot tarjotaan, niin käykää tuolta luo Caruna Plus-tunnuksen kautta. Eli varsinkin jos olette hoitamassa omia asioita, mutta toisinaan hoidatte yrityksen asioita, niin luokaa tilit sekä itsellenne että yritykselle. Silloin kaikki on helpompaa. Järjestelmä toimii niin, että hakee pankista teidän henkilötiedot. Sitten kun teillä on tili, niin tutkii, että mistä kaikista paikoista tili löytyy. Eli jos teillä on se olemassa oleva yritystili, niin kysyy sitten, että haluatko tällä kertaa kirjautua yrityksenä vai hoidatko omia asioita. Mutta tili pitää aina olla ennen kuin palvelua pystyy käyttämään. Mennään sitten katsomaan, mitä sieltä Plussasta löytyy. Käytän tässä tämmöistä testitunnusta, ja
täällä on nyt sanitoitu tietoja, eli tässä näkyvät tiedot saattaa välillä olla silkkaa koodinpätkää, mutta ei anneta sen haitata. Yritysasiakkaan plussa on tosiaan hyvin tämmöinen koruton. Tarkoitus on, että tämä toimii työkaluna ja on tehokas sitten asioiden hoitoon. Eli jos olette vaikka siellä henkilökohtaisella asiakkuudellanne käynyt plussaa katsomassa, niin tässä tulee heti sähkön seurannan hienot kulutusgraafit ja kulutuksen muutoksen suuntaa ja semmoista. Mutta yrityspuolella tämä on enemmän työkalu. Mitä tässä etusivulla nyt näkyy, niin tähän on koottu laskut, laskutusosoitteet, avointen laskujen määrä, eli ne, mitä yleisimmin ja useimmin tulee sitten hoidettavaksi, jonkinlaiset osoitemuutokset ja päivitykset noihin laskutustietoihin. Mennään eteenpäin. Ehkä pihvi täällä ja mitä on pyritty tänne nyt tuomaan teille helpotusta, niin varsinkin te, joilla on useita nyt kohteita, kunnilla, kaupungilla, satoja, ellei jopa jokunen 1000 tai muutenkin jollain isolla asiakkaalla teistä saattaa olla useita paikkoja, niin on pyritty tekemään tästä nyt semmoinen työkalu, jolla pystytään helposti löytämään ja muuttamaan tietoja moneen paikkaan kerralla, eli vähän siihen tuskaan tuomaan helpotusta, että ei tarvitsisi satoja eri napsutuksia tehdä. Mitä täällä näkyy, niin täällä on nyt kaikki teidän liittymät ja kulutuskäyttöpaikat yhdessä näkymässä, ja täältä voi nyt sitten muuttaa näkymää mieleisekseen. Täällä voi ensinnäkin valita näytettävät tiedot. Me voidaan esimerkiksi ottaa, että halutaan nähdä kohteiden sulakekoot, halutaan nähdä sopimustyyppi, mitä vaan täältä. Ja kun näitä tänne valitsee, niin huomataan, että tänne tulee lisää sarakkeita ja nähdään asioita myös niin kuin lisätietoja näistä kohteista. No sitten voi olla niin, että halutaan nähdä vaikka pelkät liittymät, mitä asiakkuudella on, valitaan tuolta liittymäfiltteri, jolloin lista menee nyt liittymien mukaan sitten järjestykseen. Yhtä lailla voisi hakea vain jotain yksittäistä tiettyä kohdetta sitten tällä vapaalla tekstihaulla. No mitä näistä nyt sitten näkee omista kohteistaan? Voidaan aloittaa liittymästä, nähdään liittymän tietoja. Täällä on sulakekoot, katuosoitteet, liittymän numerot, mikä tyyppinen kohde on kyseessä, eli perustiedot liittymästä. Sitten nähdään sopimustiedot, teidän oma asiakkuutenne, sen asiakasnumero, sopimusnumerot, sopimuksen tyyppi, liittymisoikeus, eli paljonko liittymällä on sitten mahdollisuus virtaa ottaa ja mistä alkaen sopimus on ollut voimassa. Näytän tuosta toiselta vielä olikohan se tuosta ehkäpä. Katsotaan, jos saadaan tuo liittymän vapaa kapasiteetti, ei saatu tuolla. Hyödyllinen palvelu täällä on tuo liittymän vapaa kapasiteettipalvelu, josta nähdään sitten paljonko liittymällä on vapaata kapasiteettia. Ja toivottavasti se tästä saadaan, jos ei saada, niin sitten mennään eteenpäin. Mennään eteenpäin. Testillä on data aina vähän mitä sattuu. Tuolta se löytyy. Eli täällä on sitten myös liittymien tapauksissa mahdollisuus nähdä siihen liittymisoikeuteen suhteutettuna se käytössä tällä hetkellä oleva teho. Eli jos suunnittelette nyt liittymän korotusta tai liittymälle on tulossa jotain uusia hankintoja, niin täältä näette sitten kätevästi, että paljonko nykyisellä kulutuksella siellä liittymällä on vielä vapaata kapasiteettia. Tässä tapauksessa esimerkiksi kulutusta on hyvin vähän täällä ollut, eli liittymässä olisi potentiaalia ottaa sitten
vielä ilman mitään korotuksiakin niin lisää sähkölaitteistoja käyttöön. Hyvä. Mennään käyttöpaikkoihin. Eli valitaan täältä käyttöpaikka ja katsotaan nopeasti, mitä käyttöpaikoista nähdään. Täällä nähdään nyt käyttöpaikan perustietoja. Nähdään, että on kulutustyyppinen käyttöpaikka. Nähdään, että käyttöpaikalla on sulakekokona 3x250 ampeeria. Saadaan käyttöpaikkanumerot, mittarinumerot. Näitä saatatte tarvita sinne, kun teette sitten tilauksia, niin niitä saatetaan kysyä. Eli täältä voitte käydä sitten jonkun kohteen yksittäisiä tietoja katsomassa. Nähdään siirtotuote. Täällä on esimerkiksi tehosiirto käytössä, on sen verran iso käyttöpaikka. Lisäksi täältä nähdään sopimuksen tyyppiä, myyjätietoja. Laskutustiedoista pystytään muokkaamaan, mihin laskut menee. Eli nykyinen laskutusosoite, sen pystyy täältä vaihtamaan. Sitten voidaan myös laskuviitetietoa muokata ja jos on tarvetta ilmoittaa hyvitystili, eli meiltä on vaikka pyydetty sitten hyvitystilitietoa, niin sen voi käydä täällä palvelussa antamassa. Yhtä lailla kulutustiedot, ja tämä on ehkä tuttu sitten niille, jotka henkilökohtaista palvelua käyttää, niin pystyy katsomaan täältä nyt sitten sekä kulutus- että tuotantotiedot, ja monelle ehkä tämä pätö- ja loistehonäkymä on sitten tarpeellinen, kun koetetaan saada loistehoja kuriin, ja käytössä on tuo tehopohjainen siirtotuote, niin täältä saa helposti katsottua esimerkiksi huipputehon tiedot sitten, mille päivälle sattuu pädön huipputehot ja mille sitten loistehojen huiput. Siellä näkyy ihan se tarkka tuntikin ja toki sitten voi katsoa kuukausia, vuosia eteenpäin. Hyvä. Tähän vielä tarjoan toisenkin vaihtoehdon. Ollaan käyty näitä suodattimia läpi, näytettäviä tietoja läpi, mitä tietoja näkyy käyttöpaikoista, mitä liittymistä. Haluan vielä näyttää yhden vaihtoehdon, joka on kohteet kartalla vaihtoehto, eli voitte myös etsiä sitä omaa kohdetta kartan kautta. Ja täällä esimerkiksi sitten, kun se oma kohde löytyy, niin täältä pääsee tuohon äskeiseen näkymään, eli voi myös kartan kautta etsiä ja mennä sitten sinne vaikka liittymän tietoihin, eli palataan sitten tuohon äskeiseen näkymään takaisin. Niistä massatoiminnallisuuksista mainitsin, eli jotta ei tarvitsisi paljon aina jokaista yksittäin käsitellä, niin ehkä huomasittekin, täällä on tämmöinen tickboxi-mahdollisuus, eli täältä voi nyt valita sitten muutamia tai useita kohteita, eli jos olette vaikka jotain tiettyä suodatinta käyttänyt, valinneet sieltä tietyt kohteet, mitä teitä kiinnostaa, niin voitte niitä täältä sitten useamman valita. Ja näin kun tekee, otetaan vaikka noin 3, niin tänne ilmestyy tämmöinen alanauha, ja täältä saadaan nyt vaikka sitten näiden 3 käyttöpaikan kulutusraportti otettua yhdellä kertaa. Täältä valitaan ajanjakso, miltä väliltä raportin haluaa, voi ottaa vaikka viime vuoden, jos viime vuosi kiinnostaa kokonaisuutena. Sitten raportin tarkkuustaso, eli haluaako ihan tuntisarjaa vai päiväsarjaa, ehkä vaan useammalta vuodelta pelkkä kokonaiskulutus, eli valitsee vaikka 2 vuotta ja ottaa vuosiraportin, niin sitten saa 2 vuoden totaalikulutuksen. Niin täältä saa helposti sitten useamman halutut kohteet kerrallaan. Ja sen verran nyt sanon, että jos tänne koittaa ihan satoja tai sen 1000 käyttöpaikkaa ottaa, niin ihan niin pitkällä ei vielä olla. Eli jossain kohdassa tulee sitten järjestelmän raja vastaan, mutta toivon, että otatte sitten vaikka 10 tai 20 kerrallaan, niin sekin on jo huomattavasti parempi kuin että yksitellen niitä napsuttelee. Vastaavasti täällä on sähkövahti, eli teillä paljon on kohteita ja paljon eri henkilöitä ja yhteystietoja, johon haluatte noita meidän häiriöilmoituksia, niin yhtä lailla valitaan tuonne useampi kohde ja
täältä nyt helposti pystyy sitten lisäämään vastaanottajia näille valituille kohteille tai poistamaan. Esimerkiksi joku työntekijä on vaihtunut tai muussa tapauksessa joudutte jonkun yhteystiedon sieltä ottamaan pois. Eli tosiaan, mitä tämä tekee, niin kaikista valituista kohteista listaa tähän nyt näillä kohteilla olevat yhteystiedot. No täällä on kaikilla 3 kohteella nyt vain yksi sähköposti- ja puhelinnumero, mutta lista voisi olla pitkäkin. Täältä tosiaan klikkaamalla voi yksittäisen tiedon poistaa, vaikka kaikki tai jonkun tietyn sieltä, joka ei enää ole ajankohtainen. Ja mitä tämä sitten tekee, niin kaikilta valituilta sen häivyttää. Yhtä lailla tänne voi lisätä näille 3 kohteelle joko sähköpostin tai puhelinnumeron tai vaikka molemmat yhdellä kertaa. Tällainen tekeminen yksitellen on raskasta, niin suosittelen tätä työkalua käyttämään. Eli valitsee kaikki kohteet yhdellä kertaa ja yhdellä lisäyksellä sitten saa kaiken tehtyä. Näytän täältä vielä sitten teidän omat asiakastiedot, eli asiakastiedot välilehdellä on teidän perustiedot. Voitte tänne vaihtaa teidän yhteydenottokanavat, kelle viestit menee, kelle soitetaan, mikä on teidän organisaation postiosoite. Lisäksi täällä on sitten vielä listattu kyseisen asiakkuuden, teillä voi olla useita asiakasnumeroita, niin kyseisen asiakasnumeron alta löytyvät kohteet, josta pääsee niin ikään takaisin tähän kohteet ja kulutustiedot näkymään. Palvelu löytyy kaikilla 3 kielellä. Kieltä voi vaihtaa tuolta oikeasta yläkulmasta. Tähän loppuun lupasin vielä, ja Ilkan kalvoissa oli muutama mainostus meidän muista karttapalveluista, niin näytän ne vielä tähän. Eli jos mennään takaisin tänne Caruna.fi etusivulle, niin heti jo tästä etusivulta löytyy Työmaat lähelläsi karttapalvelu. Ja tämä on nyt oiva työkalu sitten. Tätä voi käyttää näkemään nyt siellä omalla alueella tapahtuviin verkon säävarmuusinvestointeihin, mitä me tehdään. Eli nähdään täältä nyt, mitä siellä oman alueen lähistöllä tapahtuu ja kunnan tai kotikulmien lähellä. Miten kartta toimii, niin vastaavasti kuin Joni esitteli, voi hakea ihan tiettyä kohdetta täältä, katuosoitetta, tai sitten voi kartalla zoomaamalla mennä jonnekin niin kuin tein äsken. Mitä tämmöistä työmaasta sitten näkee? Nähdään vihreällä, tuolta voin ottaa vähän lähemmäs, niin nähdään, että vihreällä on kaivulinja, mustalla on purkulinja, eli nähdään, että täällä puretaan ilmajohtoverkkoa ja maakaapeloidaan sitten tilalle maakaapeliverkkoa. Töissä on 3 vaihetta. Tässä kyseisessä esimerkiksi suunnittelutyö on tehty ja siellä on rakentaminen käynnissä. Kyseessä on laaja-alueinen maakaapelointi, niin työ kestää 2 vuotta ja on siis käynnissä loppupuolella. Sen jälkeen toki tehdään sitten vielä kesään asti purkutöitä ja viimeistelyä, eli maisemoidaan ja viedään sitten purettua linjaa ja pylväitä pois. Täältä voi tilata työmaaviestit, eli voi liittyä kyseisen työmaan viestilistaan. Silloin saa sähköpostiin aina, kun vaihe muuttuu, niin tietoa, että nyt siirrytään seuraavaan vaiheeseen ja mitä tämä vaihe sisältää. Yhtä lailla täältä voi ottaa työmaahan liittyen yhteyttä, jos havaitsette, että siellä nyt vaikka sitten on jäänyt maisemointivaiheessa joku huonosti tai muuten tuntuu, että ei hommat toimi, niin voitte tätä kautta ottaa yhteyttä tähän kyseiseen työmaahan liittyen.
Viimeisenä asiana niin täältä löytyy myös sitten urakoijan yhteystiedot, eli jos arveluttaa, että kuka siellä toimii ja millä asialla liikutaan, ehkä on ovenkin koputettu, että tullaan tekemään jokin katko, niin täältä näkyy sitten, että kuka hommia hoitaa ja voi tietysti tarvittaessa sitten lähestyä suoraan yhteistyöurakoijaakin. Viimeisenä ja viimeisen minuutin asiana näytän vielä meidän uudistunutta häiriökarttaa. Olette ensimmäiset, jotka tätä pääsee näkymään. Nyt jos Caruna Feestä menee vielä tuonne häiriökartalle, niin käytössä on vanha kartta, mutta tässä huhtikuun aikana tämä nyt kaikille sitten tulee näkyviin. Ja tärkeimmät muutokset ja nostot tähän liittyen on se, että ollaan uudistettu tätä päänäkymää. Täällä on nyt kuntakohtaisesti jaoteltu häiriöt ja työkeskeytykset. Ja lisäksi ollaan tuotu tänne nyt tarkemmalla tasolla sitten näitä vikapaikkoja, eli nähdään ihan sitten tarkasti, että miten jokin työkeskeytys tai vika rajautuu, ketä sen piirissä on ja milloin sitten on arvioitu päättymisaika. Lisäksi kartan nopeutta on parannettu, eli kartta päivittyy jatkossa paljon nopeammin niin, että se olisi aina sitten ajan tasalla kuvaamassa sitä verkon todellista tilaa. Chatin kautta täältä pystyy sitten tarvittaessa vikailmoituksia tekemään, mutta ohjeistus on, että mikäli vika näkyy kartalla, se on meillä tiedossa, erillistä vikailmoitusta ei tarvitse tehdä. Täällä on myös sitten tarvittaessa tarkennuksia ja usein kysyttyjä kysymyksiä, niin koitetaan pitää chatti sitten niille hätäisimmille, joilla on oikea hätä päällä, niin mahdollisimman hyvin palvelemaan. Tässä Caruna Plus ja muutama karttapalvelu pikakelauksella. 2 minuuttia mentiin yli, mutta mulla ei ole tähän hetkeen muuta. Kiitos omasta puolestani. Hyvä. Kiitoksia Joni ja Petri tästä hyvästä perehdytyksestä. Käytetään 2 minuuttia vielä kysymyksiä. Tuossa on chatissa muutama kysymys tullut. Ja jos haluatte kysyä ihan mikrofonin kautta, niin nostakaa Teamsin viittauskäsi ylös, niin meillä moderaattorista vapauttaa tuon mikin. Mutta otetaan tuosta ensimmäinen liittyneen Caruna Plussa. Saako Petri vastata, voiko kulutusraportin luonnin tallentaa? Kulutusraportin kun valitsee, niin se suoraan tallentuu, eli siitä kun on sen kulutusraportin valinnut, niin se tallentaa sen raportin omalle koneelle. Nyt riippuen sitten mitä selainta käytätte, joskus se voi olla hyvinkin näkymätön. Itse tuossa kun käytän Chromea, niin se tekee vaan semmoisen nopean indikoinnin, että tänne oikeaan yläkulmaan selaimessa se tuli, eli se tallentuu sitten sinne lataukset kansioon siellä selaimessa, mutta kyllä raportit saa siitä ladattua, ne tallentuu Excel-muotoon, eli sitten voi jatkojalostaa niitä kulutustietoja haluamallaan tavalla, ehkä sitten yhdistellä muihin raportteihin, tai jos haluaa sitten Excelissä luoda siitä jonkinlaista graafikäppyrää oman näköistä, niin onnistuu, eli Excel-muotoon tallentuu nuo kulutustiedot sitten. Selvä, kiitoksia. Sitten tuossa on muutama ehkä tuommoinen kehitysehdotus, ei käsitellä niitä tässä, vaan otetaan ne tuonne meidän sisäiseen prosessiin. Sitten kysymys vielä, miten hyvin on suojattu liitetiedostojen lähettäminen palvelussa? Kauppakirjassa ja henkilösummissa voi olla usein henkilökohtaisia tietoja ja muuta tämmöistä arkaluontoista, niin osaatko Petri vastata tuohon vielä? Osaan vastata. Lomakkeita käyttäen, kun lähetätte ja siellä liitteitä pyydetään, niin menee suojattua putkea, eli tulee suoraan tuolta meidän Plus-järjestelmästä meidän taustajärjestelmiin, ei kulje minkään sähköpostin kautta. Putki on suojattu, lisäksi meillä on tietysti vielä sitten omat suojaukset, niille tehdään virustarkastelu ja on suojattu putki, eli nimenomaan jos jotain dokumentteja meille haluatte lähettää, niin lähettäkää noiden lomakkeiden kautta, on silloin aina päästä päähän suojattu putki. Selvä homma, ja sitten tuossa on yksi palaute ollut hieman ongelmia, niin otetaan tuokin tutkintaan ja katsotaan mikä siinä on ollut.
Sitten vielä viimeinen kysymys otetaan ennen kuin lopetellaan, ja jos tulee vielä sen jälkeen, niin vastataan sitten webinaarin jälkeen. Ja mistä johtuu, että yhdellä Y-tunnuksella on useita asiakasnumeroita? Mä voin aloittaa, ehkä täällä kollegat osaa paremmin sitten jatkaa. Tiedän ainakin sellaisia tapauksia, että ihan johtuen tuosta meidän asiakastietojärjestelmästä, jossa kaikkea laskutusta, sopimustietoa hallinnoidaan, niin siellä on joskus ollut tarpeita eri Y-tunnuksille. Toki yrityksillä saattaa olla tarve useammalle Y-tunnukselle, vaikka on ns. Samaa yritystä, ja siellä voi olla eri laskutusosoitteita johtuen sitten taas yritysten sisäisestä työnkulusta, että tietyt laskut halutaan tiettyyn paikkoihin, niin silloin on perustettu erillisiä asiakasnumeroita samoille yrityksille. Meillä Carunana ei ymmärtääkseni ole mitään tarvetta, että yrityksellä olisi useita asiakasnumeroita, ja mieluusti niitä varmaan jopa yhdisteltäisiinkin. Kaikki, myös Plus-palvelu toimii tietysti, on selkeämpi käyttää, jos siellä on vain yksi asiakasnumero, mutta ainakin tämmöinen historian havina on, että on haluttu sitten eri paikkoihin eri tietoja, ja siksi on perustettu erillisiä asiakasnumeroita. Hyvä. Kiitos, Petri. Uskon, että meidän webinaari alkaa olla tässä kysymysten ja sisällön osalta. Me laitamme vielä teille osallistujille lyhyen palautekysely. Siihen vastaaminen ei vie kauan, niin saadaan sillä hieman palautetta, että miten koitte tämän ja onko näitä hyvä järjestää jatkossakin. Eli tässä vaiheessa kiitokset sinne linjoille osallistujille ja tietysti esiintyjille. Ja ei muuta kuin toivottele hyvää työpäivän jatkoa. Kiitos ja moi moi.